Tervetuloa seuraamaan monikatsomukselliset oppimisen tilat varhaiskasvatuksessa -hankkeen toteuttamaa haastattelua. Minä olen varhaiskasvatuksen opettaja Dani Lahtinen, ja tällä videolla kanssani ovat Osmo Vartiainen Suomen katolisesta kirkosta, Kaarina Lyhykäinen ortodoksisesta kirkosta ja Ilkka Tahvanainen evankelis-luterilaisesta kirkosta. Keskustelemme tällä videolla yhteistyöstä varhaiskasvatuksen, esiopetuksen ja näiden kirkkojen välillä. Näin aluksi kysyisin teiltä kaikilta, mikä olisi mielestänne olennaista kertoa varhaiskasvatus- tai esiopetusikäisille lapsille juuri tästä katsomuksesta, sen tavoista, perinteistä, juhlista, mikä on omaleimaista juuri tälle tietylle traditiolle, vaikka kaikissa on kuitenkin kyse kristinuskosta. Aloitatko sinä, Osmo? Ei. Joo. Katolisen kirkon omaleimaisuus kenties täällä pohjoisessa näkyy tässä erityisesti korostuneen tradition historiallisen jatkumon merkityksessä ja kuinka se tulee tähän nykyisyyteen. Ja meillä esimerkiksi näiden kaikille yhteisten joulun ja pääsiäisen lisäksi niin vietetään erityisesti pyhien juhlia, mikä poikkeaa ehkä luterilaisesta perinteestä näkyvästi. Ja sitten sanoisin, että tämmöinen monimuotoisuus, globaalius näkyy meillä varhaiskasvatuksessa ja sitten myöhemmin kouluissa ja siellä seurakunnissa niin, että oikeastaan kaikki mantereet on läsnä kaikissa tapahtumissa koko ajan. Katolilaisiahan on maailmassa semmoinen 1,4 miljardia, niin se monimuotoisuus on myös täällä Suomessa hyvin näkyvä asia. Sittenhän meillä tämmöisen jatkuvuuden takeena ehkä on tämä juuri tämä paavi, eli Rooman piispa, joka meillä on se kaikkien piispojen, voisiko sanoa, tämmöinen puheenjohtajahenkilö. Ja ehkä se semmoinen instituutio sitten on tämmöisen tiettyn jatkuvuuden ja yhtenäisyyden tae hyvin monimuotoisessa ja monikulttuurisessa yhteisössä. Tuohon Ilkan puheenvuoron on helppo jatkaa. Myöskin ortodoksinen kirkko on tämmöinen hyvin traditioon pohjautuva, mutta myös tämmöinen universaali kirkko, eli Suomessakin on paljon ihmisiä eri ortodoksista paikalliskirkoista, ja se näkyy myöskin esimerkiksi päiväkotien lapsiryhmissä. Siellä on eri puolilta maailmaa tulleita ortodokseja. Ehkä tämän ikäisille relevantteja asioita ortodoksisuudesta on ihan tämmöiset selkeästi tunnistettavat ulkoiset tunnusmerkit, joita voisi hyvin heidän kanssaan käydä läpi. Ajattelen tämmöistä vaikka ristinmerkkiä, mikä on ortodoksisuudelle tämmöinen selkeä tunnistettava ulkoinen merkki. Samoin ortodokset kirkkorakennukset jonkun verran ehkä eroaa tyylillisesti vaikka esimerkiksi luterilaisista kirkkorakennuksista, eli voisi tunnistaa sen ortodoksen kirkkorakennuksen vaikka kupoleista tai ehkä sitten siitä rististä, joka on siellä kupolien päällä. Eli yleensä Suomessa käytetään tätä niin sanottua slaavilaista ristiä ja sen tunnistaminen. Tietysti kirkossa sisällä sitten ikon ja tuohus on tämmöisiä keskeisiä esineitä, jotka jo tämmöinen pieni lapsi pystyy tunnistamaan. Ja ehkä myöskin sitten niin kuin ortodoksinen pappi hieman ehkä on, niin kuin ulkoisesti on erinäköinen kuin vaikka luterilainen pappi. Ja tuossa jo näistä kirkkovuoden juhlista puhuttiin, niin ehkä ortodoksisuudessa korostuu se pääsiäisen merkitys kirkkovuoden suurimpana juhlana ja pääsiäiseen liittyvät erilaiset tavat ja oikeastaan niin kuin sen pääsiäisjuhlan niin kuin ympärille sijoittuvat kirkolliset juhlapäivät, vaikka niin kuin palmusunnuntai ja Suomessa siihen liittyvä virpominen, niin nämä on ehkä semmoisia niin kuin
ulkoisia seikkoja, jotka niin kuin pieni lapsikin voi jo tunnistaa. No, ajattelen niin, että lapselle on hyvä välittää kaikkia niitä perinteitä luterilaisuudesta, jotka tukee sen lapsen omaa kasvua ja auttaa ymmärtämään lasta sen omia juuriaan. Tärkeintä on tietysti perheessä vietettävät tapahtumat ja elinkaareen liittyvät juhlat. Kastejuhlassa lapsi saa usein sukupolvelta toiselle perityn kastemekon. Konfirmaatiotilaisuudessa kummi ojentaa kaulassa pidettävän ristin, on hääjuhlia ja hautajaisia. Tietysti jos me mietitään suomalaista kalenterikäytäntöä, niin siellähän me nähdään työn ja levon ja arjen ja juhlan välinen rytmisyys. Ja ehkä luterilaisuudessa pääsiäisen ohella se tärkeä juhla on joulu, ja siihen sisältyy tietysti monia aineettomiakin kulttuuriperintöjä. Vanhimpana 100 vuosia vanha Turun suurtorilta julistettava joulurauha, mutta myös sitten toisaalta niin kuin vartioidut sankarihautausmaat ja hyvän tekeminen joulun aikaan. Tietysti usein myös se alueen vanhin aineellinen kulttuuriperintö on seurakuntien hallussa, jos me pohditaan kirkkorakennuksia, kellotapuleita, hautausmaita, kirkkopuistoja ja monesti ne aikakauden tärkeimmät arkkitehdit ja kuvataiteilijat osallistuneiden rakennusten rakentamiseen. Ja ne kirkkorakennukset on hyvä paikka avata lapsille historian tietojen kerrostumia. Jos sä haluat kuunnella yhtä maailman suurinta soitinta, urkuja, ja haluat kuulla Bachia ja Händeliä akustisesti, niin kirkko on yleensä ihan kätevä paikka siihen. Ehkä lopuksi mä haluaisin sanoa, että tietysti sen kristinuskon ytimessä on ehkä se Jumalan armo ja hyvyys lasta kohtaan, ja siitä kaikesta kerrotaan kristityn tärkeimmässä kirjassa Raamatussa. Kiitos. No, miten sitten yhteistyö eri kristinuskon suuntausten kanssa vaikuttaa toteutukseen, kun me puhutaan kuitenkin varsin pienten lasten kanssa tapahtuvasta toiminnasta? Ja jos Kaarina nyt aloitat. Yhteistyötähän kyllä niin kuin tehdään eri kristillisten suuntausten kanssa pienten lasten kohdalla. Et esimerkiksi niin kuin päiväkodeissa, jos on joku jouluun liittyvä tapahtuma, niin siellähän voi olla eri kristittyjä traditioita niin kuin mukana, taikka sitten voidaan järjestää joku tämmöinen vaikka nyt jouluun liittyvä tapahtuma, niin siinä on hyvä kristittyjen olla yhdessä mukana. Eli yhteistyö kyllä sujuu hyvin. Totta kai on selkeästi niin kuin eroja siinä, että minkälaisia resursseja eri kristityillä yhteisöillä Suomessa on käytettävissään, vaikka nyt sitten yhteistyön suhteen. Et esimerkiksi jos ajatellaan ortodoksisia seurakuntia Suomessa, niin läheskään kaikissa ortodoksisissa seurakunnissa ei ole erikseen nimettyjä kasvatuksen ammattilaisia, tämmöisiä kasvatustyöntekijöitä. Eli sitten vaan pitää sopia esimerkiksi seurakunnan papin tai kanttorin kanssa, että miten tämmöisessä yhteistyössä toimitaan. Ja sitten se niin kuin kasvatuksellinen asiantuntijuus tulee sitten sieltä päiväkodista tai varhaiskasvatuksen yksiköstä sitten ja sieltä työntekijöiden puolelta. Et tässä suhteessa niin kuin kristilliset kirkot ei Suomessa ole ihan samalla viivalla. Ajattelen niin, että se on kyllä tosi tärkeä kulma toimia yhdessä ja verkostoissa ja pohtia myös tämmöistä niin kuin ekumeenista ulottuvuutta. Ja jos me ajatellaan niin kuin lasta, niin lapsi on varmaan siellä keskiössä ja lapsi on just se hengellinen pohtija ja subjekti ja esittää niitä hengellisiä kysymyksiä. Ja jos me ajatellaan koko varhaiskasvatushistoriaa, niin sillähän suomalaista varhaiskasvatushistoriaa, niin sillä on hyvin kristilliset juuret. Että siellähän se aikoinaan perustui niin kuin
heikommassa asemassa olevien puolustamiseen ja vähävaraisten auttamiseen. Ja siellä on hyvin tämmöinen, niin kuin Raamatun kertomukset oli tärkeä osa sitä päivittäistä pedagogiikkaa. Että, ja nyt jos mä ajattelen, että mikä voisi yhdistää meitä kaikkia kristittyjä, voisi olla ehkä tämmöiset, niin kuin tänä päivänä voisi olla tällaiset luomakunnan varjeluun ja kohtuullisuuteen, hiljentymiseen, kiireettömyyteen nousevat teemat, jotka voisi puhutella tässä hektisessä elämän rytmissä elävää ihmistä. Joo, kuten tuossa nyt tuli mainittua, niin vaikka katolinen kirkko globaalisti on hyvin suuri, niin Suomessa tietenkin tämä vähemmistöasema tuo omat haasteensa ja resurssien vähäisyys. Toki jo lähtökohtaisesti se, että kun ei ole verotusoikeutta Suomessa, niin tekee ihan varallisuudet vähäksi, mutta myös sitten esimerkiksi seurakuntia Suomessa on 8, toki niin kuin hyvin laajalla spektrillä tuossa Suomen kartalla, mutta papistoa melko vähän ja muuta henkilöstöä. Kyllä näissä yhteistyötilanteissa tietysti se korostuu taas tämä tämmöinen kulttuuri ja perinteiden moninaisuus ja globaalius sekä hyvässä. Tuo tämmöistä tietysti mielenkiintoista, onko katolainen lapsi, joka on Vietnamista tai Etelä-Amerikasta tai taikka sitten Italiasta tai muualta. Toisaalta myös sitten kielitaidolliset ja ehkä jotkut voi olla muuta kulttuurisia tämmöisiä rajoitteita tai haasteita, jotka jossain tilanteessa voi olla sitten sellaisia huomioon otettavia asioita, mutta toki varhaiskasvatuksen ja esiopetuksen ammattilaiset näissä hyvin kiitettävästi ovat yhteyksissä ja ovat kouluttautuvat nykyisin hyvin laajalla skaalalla näissä asioissa. Esille nousee tietysti tämmöisiä pieniä eroavaisuuksia, kuten esimerkiksi luterilaisilla tyypillisesti on tämä tyhjä risti, joka kuvastaa ylösnouseen Kristuksen tapahtumaa, ja meillä sitten perinteisesti Kristus on edelleen siinä läsnä, eli puhutaan krusifiksista, ja sitten saattaa olla tämmöisiä muita näkyviä ja mielenkiintoisia asioita, kun on meillä nämä nunnat ja munkit tai sisaret ja veljet, niin kuin me kutsumme, ja sääntökuntia, ja he saattaa tulla sitten vierailulle tai heidän luonaan voi käydä, ja tämmöisiä näkyviä kulttuurisia asioita siinä yhteistyössä voi olla, mutta tietyt rajoitukset on tosiaan niin resurssien puitteissa ja kenties näissä voi olla hieman näissä vähemmistöaseman ja kulttuurisen eron tuomia sekä haasteita että toisaalta rikkauksia. Kiitos näistä mielenkiintoisista vastauksista. Miten sitten millaista yhteistyötä teidän edustamanne katsomusyhteisöt ovat noin niin kuin esimerkiksi tehneet paikallisten päiväkotien tai muiden varhaiskasvatuksesta vastaavien tahojen kanssa, jos Ilkka tällä kertaa aloitat? Joo, nyt tietysti tänä aikana on erityisesti korostuu verkossa tapahtuva yhteistyö, ja sitten tulee mieleen tämmöiset niin kuin katsomuskahvilat, joissa seurakuntien ja kuntien varhaiskasvattajat kokoontuvat verkossa yhdessä suunnittelemaan ja kehittämään ja arvioimaan sitä katsomuskasvatusyhteistyötä. Järjestetään paljon erilaisia koulutustapahtumia ja materiaalia semmoisen katsomuskasvatuksen pedagogiikan kehittämiseksi. No esimerkiksi niin kuin helmikuussa vietettävä yhteisymmärrysviikko kokoaa paljon sellaista pedagogista toimintaa ja tilanteita. Ehkä jollain tavalla haluaisin muistuttaa siitä, että se seurakunnan henkilöstö tukee siellä varhaiskasvatuksessa ja perusopetuksessa tehtävää työtä, ja ne seurakunnan työntekijät on myös niitä opettajia ja kasvattajia varten. Joo, niin kuin Ilkka just sanoikin, tosiaan nämä yhteisymmärrysviikko ja tällaiset jo
vakiintuneet kalenterivuoden ekumeniset tapahtumat on tavattoman merkittäviä ja niitä on useita. Ja onneksi tuntuu siltä, että ne jopa lisääntyy pikkuhiljaa ja jopa kasvotusten päästään taas toteuttamaan näitä ihmisten kanssa. Hyvin paljon tehdään viranomaisyhteistyötä opetushallituksen puitteissa esimerkiksi. Tämmöisen varhaiskasvatuksen ja esiopetuksen kehitystyön puitteissa erinäköisissä työryhmissä, ekumenissa työryhmissä ja opetussuunnitelmien ja muiden tosiaan puitteissa. Sitten meillä on tietysti tämä Suomen ekumeninen neuvosto, joka on hyvin aktiivinen myös varhaiskasvatuksen suuntaan. Toki meillä on sitten vielä siitä tämmöisiä laajempiakin yhteistyötahoja, joissa on eri uskonnot sitten mukana, juutalaiset ja islamia niin edelleen ja näin poispäin. Näiden kaikkien tahojen ja tämmöisen verkostojen kautta tehdään yhteistyötä myös korkeakouluopetuksen suuntaan, yliopiston varhaiskasvatuskoulutuksen suuntaan, sen kehityksen ja vierailujen ja näiden puitteissa. Katolisilla nyt myös Suomessa, niin siis on se paitsi kouluja, myös päiväkoteja perinteisesti ollut omiakin. Sitten onhan seurakuntavierailuja, jolloin meiltä tullaan seurakuntaan, taikka sitten päiväkoti tai ja sekä päiväkoti tai varhaiskasvatusopiskelijat voi tulla meillä vierailemaan seurakunnassa. Ja siellä sitten ihmetellään sitä tilaa ja toimintaa. Sitten meillä on semmoista muun muassa esimerkiksi hyväntekeväisyysyhteistyötä, joka koskettaa tietenkin perheitä ja lapsia. Ja niissä paitsi saama osapuolena, niin myöskin antavana osapuolena tai osallistuvana osapuolena sanoisin, että meillä nyt Caritas Suomen puitteissa tässä on aktivoiduttu ja ollaan yhteyksissä esimerkiksi Sininahaliiton ja muiden toimijoiden kanssa. Tämmöisen ylätason yhteistyön, eli just mistä on aikaisemmin ollut puhetta, viranomaisyhteistyö, koulutusyhteistyö lisäksi, niin meillä on ollut ihan tämmöistä niin kuin ruohonjuuritason yhteistyötä nyt sitten näiden varhaiskasvatuksen toimijoiden kanssa. Lähinnä se on tarkoittanut sitä, että sieltä päiväkodeista on tultu tutustumaan esimerkiksi ortodoksisiin kirkkorakennuksiin ja on toteutettu sitten esimerkiksi eri teemoilla, mitä toiveita siellä päiväkodissa on ollut, niin eri teemojen mukaisesti sitten sitä tutustumista kirkkoihin. Voitte hyvin kuvitella, että esimerkiksi Helsingissä tuo Uspenskin katedraali, mikä on todella suuri kirkko, minkälaisia reaktioita se aiheuttaa alle kouluikäisissä lapsissa, kun he tulee siihen tilaan. Eli jotenkin niin kuin monet kirkkorakennukset on semmoisia, että niissä voi toteuttaa hyvin, hyvin monenlaisia, hyvin, hyvin niin kuin lapsilähtöisesti sitä kirkkotilan tutustumista ja ne suorastaan niin kuin inspiroivat sitten näitä lapsia tutustumaan eri asioihin ja vähän eri näkökulmistakin siellä kirkossa. Puhuin tuossa aikaisemmin, että on toteutettu eri teemoilla. Itselleni erityisesti on jäänyt mieleen tämmöinen piraattiteema erään päiväkodin kanssa. Siinä heillä oli tämmöisenä vuoden teemana piraatit eli merirosvot ja sitten mietin, että no miten se nyt istuu tänne Uspenskin katedraaliin, mutta sitten kun pikkuhiljaa asiaa mietittiin tämän opettajan kanssa ja yhdessä suunniteltiin, niin kyllähän sieltä löytyi vaikka mitä. Sieltä esimerkiksi Pyhä Nikolaas, merenkulkijoiden suojelija, hänen ikoninsa sieltä löytyi. Meiltä ei löytynyt piraattilippua, mutta meiltä löytyi kirkkolippuja. Ja sitten
kirkkosuunnistuksen jälkeen löytyi myöskin niin kuin sitten aarekätkö. Meillä sattuu olemaan siellä semmoinen kaappi, missä vähän paneelia painaa, niin ups, se avautuukin sieltä, eli sieltä sitten aarekätkö löytyy, että vähän mielikuvituksella höystettynä, niin kyllä tämmöisiä eri teemoja pystyy toteuttamaan sitten myöskin kirkkorakennuksissa. Vau, kuulostaa kyllä hienolta. No, jos mennään vielä niin kuin tarkemmin sinne paikalliselle tasolle, niin millaista yhteistyötä te kuvittelette, että te voisitte siellä tarjota, ja millaiset nämä mahdollisuudet sitten on eri puolilla Suomea? Jos Osmo jälleen aloitat tämän pohdinnan. Joo, no siis on ollut paljon kiinnostusta ympäristöstä, eli siis varhaiskasvatuksen ja esiopetuksen puolelta tähän katsomuskasvatuksen suuntaan, ja se on todella hienoa. Meidän resurssit toki on rajalliset, mutta niihin vastataan ilman muuta niin paljon ja pitkälle kuin vain pystytään. Voidaan päiväkotivierailuja toteuttaa, kirkossa saa tulla aina vierailemaan. No päiväkodeissa sitten, jos puhutaan aikuisista, niin sitten tämmöisiä yksittäin tai yhteisöjen vierailuja toki voidaan ja on toteutetaankin aika paljon. Pääkaupunkiseudulla voidaan varmaan toistaiseksi vielä kohtalaisen hyvin vastata. Meillä on kaksi seurakuntaa ja sitten esimerkiksi minä. Ja varmasti pyritään tulemaan paikalle pyydettäessä. Ja muualla Suomessa se on totta kai paljon haastavampaa, mutta jos ajoissa pyydetään, niin yritetään saada sovittua joko pappi tai minäkin kiertelen sitten ympäri Suomea hyvin mielelläni silloin, kun se onnistuu. Että tässä mielessä tietysti tämä digitaalisen ympäristön kehitys, tämmöiset virtuaalipedagogiset mahdollisuudet tuo paljon lisää mahdollisuuksia. Että nyt esimerkiksi korona-aikana mä olen kyllä vieraillut muun muassa lukioissa tällä tavalla Zoomin tai Teamsin tai muun kautta. Mutta että tässä on onneksi paljon semmoista hyvää kehitystä, jossa myös sitten ihan erilaista toiminnallistakin yhteistyötä voi tehdä, jossa nyt ei välttämättä sitä aina ole livenä henkilö virtuaalisestikaan, mutta erilaiset tutustut tilaan ja toiminnot ja tämmöiset vähän, sanoisiko, dokumentaariset mahdollisuudet, niin niiden kehittämisessä ollaan hyvin mielellään kyllä mukana jatkossakin. Joo, kyllä varmaan semmoinen luotevin yhteistyö on varhaiskasvatuksen kanssa nämä kirkkovierailut ja sitten myöskin työntekijöiden vierailut ehkä sitten siellä varhaiskasvatuksen yksikössä. Eli nämä on ehkä semmoisia, mihin resurssit tosiaan niin kuin riittävät. Ja samoin kuin katolisella kirkolla, niin myöskin ortodoksella kirkolla Suomessa, niin resurssit ei oikein jakaudu tasaisesti. Eli suuret kaupungit, Etelä-Suomi, meillä on ehkä enemmän resursseja tehdä tämmöistä, mutta sitten niin kuin Pohjois-Suomi, pienet paikkakunnat, niin siellä sitten resurssit on ihan toisenlaiset. Että tietenkin meidän seurakunnat on isoja ja välttämättä ei siellä varhaiskasvatuksen yksikössä aina tiedetä, että minkä ortodoksen seurakunnan alueeseen esimerkiksi juuri se paikkakunta kuuluu. Sitten joutuu tekemään vähän tämmöistä salapoliisin työtä, että saa ensin selvitettyä sen, että kehen on sitten yhteydessä. Mutta esimerkiksi Helsinki, Tampere, Kuopio ja Joensuu, niin nämä on semmoisia kaupunkeja, tai semmoisia seurakuntia, joista löytyy kasvatustyöntekijöitä ja ihan varmasti yhteistyö onnistuu aika helpostikin näissä paikoissa, mutta ehkä muualla sitten joutuu vähän enemmän näkemään vaivaa sen yhteistyön eteen. No ehkä näiden vierailujen ja tällaisten niin kuin autenttisten oppimisympäristöjen lisäksi mä
mä nostaisin esiin myös tämmöisen osaamisen jakamisen ja asiantuntijuuden yhdistämisen, että luterilaisseurakunnilla on tietysti kasvatusalan tutkinnon suorittanut henkilöstö ja semmoinen niin kuin kasvatuksen sanasto ja ymmärrys siitä on sit helpottaa sen jaetun näkemyksen muodostamista sen kunnan työntekijöiden kanssa. Monet kunnat ja seurakunnat on solmineet yhteistyösopimuksia ja tällaiset niin kuin rakenteet ja dokumentointi helpottaa sen katsomuskasvatusyhteistyön kehittämistä ja arviointia. Ja ehkä tänä aikana, kun nämä verkkomahdollisuudet on niin kuin kehittyneet, niin sitten tulee tällaisia niin kuin globaalikasvatuksen ulottuvuuksia, jolloin voidaan kytkeä tällaisia niin kuin seurantaa ja kamerayhteyksiä eri puolille maapalloa ja voidaan seurata sen lapsen ja perheen arkea vaikka jossain Afrikan tai Aasian valtiossa ja sillä tavalla tämä moninaisuus tulee lähemmäksi lapsen elämää. Joo, no tuossa Kaarina jo vähän viittasitkin, niin esitänkin tämän kysymyksen ensimmäisenä sinulle. Eli mihin varhaiskasvatuksen toimijat sitten voisi ottaa yhteyttä yhteistyön kysymyksissä teidän edustamienne kirkkojen kanssa? Sä sanoit, että vähän salapoliisityötä joudun tekemään, niin millaista sitten? Joo, tietenkin jos tietää, että minkä ortodoksen seurakunnan alueeseen juuri se paikkakunta kuuluu, niin osaa varmasti olla yhteydessä sitten lähimpään seurakuntaan, mutta kyllä nyt ehkä se salapoliisin työ kannattaa aloittaa semmoisesta nettiosoitteesta kuin ort.fi. Eli ihan sinne ortodoksen kirkon sivuille mennä ja sieltä etsiä seurakunnat ja ehkä sieltä löytyy sitten juuri se seurakunta, joka on lähimpänä sitä omaa työpaikkaa. Siellä on myöskin kirkkokunnan sivuilla mahdollisuus ottaa yhteyttä esimerkiksi tiedottajaan, jolta voi sitten kysyä. Eli ihan reilusti vaan lähettää viestiä kysyä, että minkähän seurakunnan alueeseen tämä meidän pikkukylämme nyt kuuluukaan, että kehen kannattaa ottaa yhteyttä. Ja sitten toinen hyvä osoite, jos asuu pääkaupunkiseudulla Etelä-Suomessa, niin todennäköisesti se on Helsingin ortodoksinen seurakunta, johon se kuuluu, eli sitten löytyy osoitteesta hos.fi, niin sieltä löytyy esimerkiksi kasvatustyöntekijöiden yhteystiedot ja voi olla yhteydessä, että tämmöistä pientä salapoliisin työtä voi joutua tekemään. No ehkä se niin kuin jotenkin luontevin ja kätevin tapa etsiä yhteyksiä olisi mennä sinne paikallisseurakunnan verkkosivuille ja etsiä sieltä sit varhaiskasvatuksen tai perhetoiminnan työntekijöiden yhteystietoja. Ja kelle tahansa, kun lähettää viestiä, niin varmasti ohjataan sit just oikeaan paikkaan. Ja sitten jos on kiinnostunut katsomuskasvatuksen semmoista pedagogisesta kehittämisestä, niin sitten voi kurkata vaikka sivut kasvuakatsomuksesta.fi. Joo, voi tosiaan meihin päin olla yhteyksissä, jos on tuntemus paikallista seurakunnasta tai googlettaa sitä. Sitten on meidän kirkon suomalaiset sivut on katolinen.fi, mutta ja meillä on myös sieltä voi löytyä semmoinen kuin katolinen tiedotuskeskus, mutta kyllä mä sanoisin, että varmastikin se nopein ja helpoin keino on ottaa yhteyttä opetusosastolle, eli käytännössä katsoen minuun osoitteessa opetus@katolinen.fi. Sieltä sitten löydetään se paikallinen toimija tai joku, joka minä tai joku muu, joka sitten saattaa päästä sinne myös sinne kauemmaksikin käymään. Hyvä. Kiitos valtavasti teille kaikille näistä teidän antamista valaisevista vastauksista. Ja kiitos myös tätä videota seuranneille. Toivottavasti olette saaneet pientä intoa ja uusia näkökulmia siihen, millaista se yhteistyö varhaiskasvatuksen tai esiopetuksen ja
näiden erilaisten kirkkokuntien välillä voisikaan olla. Kiitos.